Siinä kaksi mestaria vittu nylähässä saa tällainen harkkapaarin. Että... Kauhetan rytinää kuuluu. Onko se valkoisi ja vihreä? Ei. Ei sinne vessan pönttöön koko kitaran varressa. Ei kai pakko. Älä nyt sinne nyt jumala. Mitä vittua sä teit? No sinne. Sä käskit hei. No en käskillä heittää. Käskit. Mä kyllä sitten. Joo! Joo, lauta ei tarvitse.